Joo, miten menee? Se on sopivasti täällä ja muutama päivä sitten mä kävin ottaa noista Miatan vanhoista vanteista kumit irti. Eilen meille tuli uudet vanteet. Tuossa on vähän sneak peekkiä. Tuohon mä oon asentanut yhden. Niin mä kävin sitten asennuttaa näille uusille vanteille ne Miatan vanhat kumit, koska ne oli vielä tosi hyvät. Ja siis nyt mulla on tässä kolme vannetta lattialla eessä ja yksi on siis tuolla asennettu jo. Mutta palataan nyt pari päivää taaksepäin ennen kuin aletaan asentaa näitä uusia vanteita alle. Tässä ollaan justiin menossa ottaa Miatan vanteilta renkaita pois. Nyt on sitten seuraava päivä ja tuossa on nyt Miatan vanteet ilman renkaita. Ja tässä meillä on yksi uusi vanne, jonka mä nyt avaan. Ja sitten mä käyn viemässä nämä asennettavaksi. Ui ui! Ui ui! Ja nyt palattiin takaisin nykyhetkeen ja nyt meillä on siis ne vanteet tässä lattialla, tämmöiset shiny boyt, ja yksi on tuolla jo alla, aika makia. Ja nuo on siis samalla spekseillä kuin ne vanhat vanteet, mutta ne vanhathan tosiaan vaatii kunnostusta ja se on kumminkin niin aikaa vievää hommaa ja kesä tulee kumminkin yllättävän äkkiä. Mä otin ne nyt pois ja nämä kaikki kanttariasumat pitää korjata ja maalata uusiksi nämä ja sitten kiilottaa nämä ja... Niissä on hommaa, mutta nyt on hommaa voi tehdä ainakin rauhassa, kun on ensi kesäksi uudet vanteet alla. Mun pitää vielä oikeat pultit tilata noihin, koska nämä ei käy. Nämä on ihan liian isot. Mulla on onneksi Mondeossa sisäkantaiset mutterit. Mä pistin tää yhden vanteen niillä kiinni, mutta nekin on jo vähän tommoset kuluneet ja ruostuneen näköiset, niin mä tilaan sulla siellä uudet. Mutta pöllitään nyt Offroad Mondeosta lainaan ne ja pistetään nää sinne tilalle, niin saahan nämä vanteet pistettyä tänne alle. Koska mä haluan nähdä, että miltä tämä auto näyttää, kun on kaikki vanteet alla. Niin kuin edelliseen videoon tuli kommentteja, että oishan nääkin käynyt, kun olis spacerit laittanut. Mutta kun näissä on kumminkin tämmöstä kanttarijälkeä, niin mä halusin ihan uudet vanteet, missä ei ole mitään jälkeä. Nämähän oli tuumaa kapeamman tää etuvanteet. Ja köyhä kun olen, niin piti laittaa sitten liian kapeat renkaat näille vanteille. Mutta kyllä se menee noinkin. Ja tämän takia mä tilaan uudet mutterit, koska joku näistä on jo tän näköisiä. Niin ei ihan passaa tommoset, kun uudet vanteet, niin ei viitti tämmösiä kummiskaan laittaa. Ja pitää muuten muistaa laittaa nämä soviterrenkaat kiinni. Tuolta mä unohin näköjään, niin pitää nyt ottaa tuokista irti. Tai sitten mä laitan tuohon yhteen vanteeseen, kun tulee ne uudet mutterit, niin ei tarvitse montaa kertaa ottaa irti. Pitää muuten nääkin maalata ja hioa jossakin välissä. Hyvältä näyttää. Nyt pitää sitten ajaa pois näitten korokkeiden päältä, niin saadaan ne takarenkaiden alle. Niin mahtuu tunkki sitten alle. Saankohan mä jalalla työnnettyä? Menihän se. Onneksi on kevyt auto. Pitäisi varmaan ostaa jostain semmoset matalat ajorampit. Mä näin jossakin myynnissä, mutta mä en nyt muista enää missä. Nyt on vanhoja vanerikiekkoja. Kyllä nekin on toiminut tähän asti, mutta oiskai semmoset paremmat semmoset oikein ajorampit.
Nyt pitää käydä peliä Offroad-pondeosta lisää muttereita. Tästäkin olisi muuten tarkoitus tehdä video piakkoin. No niin pojat, meillä alkaisi ole uudet vanteet alla. Nyt pitää vaan tunketa vähän ylöspäin, että saa pukit pois ja laskee se alas. Ja mä tein ottaa tämän auton pihalle, niin näkee kunnolla tästä sivustakin, että miltä se näyttää päivänvalossa. No ui ui! Vielä pitää noihin muihinkin laittaa keskilätkät. Tuossa yhdessä vaan on nyt tällä hetkellä. Meillä on nyt mieltä ulkona ja on kyllä aika clean boy. Ui ui. Clean. Mutta nyt mä rupeen siivoon tallia, niin mä tajan lopettaa tämän videon nyt sitten tähän. Eli paina tykkää, jos tykkäsit, ja jos sulla on tilalla lisää videoita, niin tilalle lisää. Ja mennään taas seuraavan videon parissa. Se on tällä erää taas. Moro!